Otteluennakko, Juho Rautanen, se on 2 runkosarjapeliä jäljellä. Huomenna perjantaina kohdataan Saipa kotona, joka eilen vei IFK kotona rankkareille saakka. Ja sitten lauantaina Turussa TPS. Tilanne tasainen, sen tietävät kaikki ja kaikki fanitkin laskeskelee todennäköisyyksiä, mutta mennään joukkue pari. Takana eilen tappio Jypille. Paljonko siitä ja tulevasta ryhtiliikkeestä on joukkueen kesken puhuttu? Mä puhun nyt pelaajistosta. No, eilen puhuttiin pelin jälkeen ja käytiin kyllä se ennen peli nopeasti läpi, että se ei enää ole mielessä. Tässä ei aika jäädä murehtimaan, että kaikki omissa käsissä ja mennään kohti tulevaa. Mutta toisaalta eilinen esitys ei ollut vahva ja särähti korvaan, kun sanoit, että nopeasti käytiin läpi. Eikö eilisen jälkeen pitäisi olla vähän pitempää palaveria? No, käytiin ydinasiat läpi siinä ja ei ole niin kuin aikaa jäädä murehtimaan enää, että huominen tulee taas nopeasti ja pitää olla sitten parempi huomenna. Se on just näin. Nythän tämä niin sanottu yhdenottelun etu, se on mennyttä. Nyt 2 seuraavaa peliä ratkaisee ja kuten Juho sanoit, niin omissa käsissä. Saipa ilman muuta tulee olemaan yhtä hankala vaikea kuin meillä nyt Sportia ja eilen Jyppi. Miten se nujerretaan, se hankala, koska Saipa haluaa meidät nujertaa, sen me tiedämme kaikki. Joo, ihan varmasti haluaa tulla kiusaamaan. Niin kuin sanoit, niin IFK vei rankkareille asti eilen. Niin ei ole missään nimessä helppo peli, niin kuin ei yksikään tässä sarjassa. Että meidän täytyy tulla positiivisella mielellä huomenna ja saada energiaa paljon tuonne kehiin. Että eilen oli vähän semmoista jopa ehkä osittain laiskan näköistä. En tiedä, johtuiko jännityksestä vai mistä, mutta nyt täytyy vaan huomenna nauttia tästä hommasta, että on kuitenkin siistiä päästä pelaamaan tämmöisiä pelejä, missä on kova panos. Joo, otetaan vielä vastaus tuonne fanien suuntaan. Eilisen ottelun jälkeen tuli sieltä palautetta nimenomaan se, että asenne, eli semmoinen taisteluilme. Ja nyt tässä ei ole paljon vaihtoehtoja, Juha, huomenna sitä taisteluilmettä, että kaadutaan sitten saappaat jalassa, mutta sitä ilmettä pitää löytyä. Ihan varmasti näkyy huomenna. Ei se siitokin, ettei niinku jokainen tuo haluaisi antaa kaikkeensa. Et eilen mä veikkaan, että se johtui just siitä jännityksestä, että vähän niinku kipsaannuttiin, mutta mä oon ihan varma kyllä, että jokainen haluaa tuo kaikkeensa tehdä tämän joukkueen eteen. Et siitä ei missään nimessä ole kyse. Hyvin tässä käy. Kiitoksia, Juha Rautanen. Kiitos.